Tykkään kyllä työskennellä siistienä, näkee sen työjäljen heti. Mä aloitin huoltajalla vuonna 2022 opintojen ohelle ja tarkoitus oli tehdä vain viikonloppuisin töitä. Sitten hiljalleen rupesi tekemään mieli enempi töitä, tein sitten koulun ohella lomaat ja sitten monesti oli arki-iltaisin myös töissä. Hyvin vapaasti sain valita milloin on töissä ja helposti pystyi valita mitä vuoroja tekee ja kuinka pitkiä työpäiviä. Sitten tuli lomia, niin sitten rupesin tekemään lomillakin töitä. Tammikuun lopusta asti olen sitten työskennellyt huoltajalla koko päiväisenä siistijänä ja olen tykännyt kyllä olla töissä. Olen saanut tehdä tosi paljon erilaisia tehtäviä, kuten hissikuilun pesuja, sitten ikkunanpesuja, vahauksen poistoa, vahausta, kiillotusta ja sitten ylläpitosiivouksia. Tykkään kyllä työskennellä siistijänä, näkee sen työjäljen heti mitä on tehnyt. Ja huomaa, jos joku on mennyt pieleen tai on hyvin tehnyt, niin paikat kyllä kiiltää ja näyttää puhtailta. Ja ne on kyllä puhtaat. Jos sua kiinnostaa siistijän työ, niin tervetuloa meille tosi humoristiseen porukkaan. Meillä on hyvä meininki täällä siistijöillä.